Jarmo Lehtinen, alkuun niin onnittelut palkinnosta. Kiitoksia. Yllättävän hyvältä tuntuu kyllä, että todellakin niin kuin aika lailla juhlava tunnelma on, hyvä fiilis. Pakko kysyä alkuun, miten aikanaan päädyit urheilujournalismin pariin? Kyllä mä niin kuin jo lukioaikana, kun mä kirjoittelin aineita, niin kyllä mä niin kuin aloin innostua siitä. Mä itse harrastin tietysti, juoksin kestävyysjuoksu, pelasin jalkapalloa ja kaikkea muuta, niin kyllä mä olin ajattelin, että musta tulee urheilutoimittaja, mutta mä aina mietin, että musta tulee kirjoittava. Ja sitten mä hain kesätoimittajatöitä ja olisinkin saanut Tampereelta Aamulehdestä, mutta mä yllättäen niin kuin pääsin Yleisradion radion urheilutoimitukseen kesäksi, ja kun se oli Helsingissä, niin mä jäin siihen, ja sille tielle mä jäin. Että siinä oli paljon sattumaa, ja täytyy vaan olla niin kuin, se vaan ajatella, että jotkut asiat, niin ne loksahtaa vaan kohdalle, ja sitten se menee niin kuin, menee mun kannalta meni aivan mahtavasti. Et sitä kautta mä sitten radio tuli. Mä odotin kyllä 4 vuotta ennen kuin mä sain vakinaisen paikan. Että siinä sitä kouliintui, kun aina piti olla viikonloppuisin käytettävissä ja aina piti lähteä töihin, kun vaan niin kuin käsky kävi. Mitä vaaditaan hyvältä urheilujournalistilta? Vaaditaan tietysti luovuutta. Sitten vaaditaan ennen kaikkea, että on kiinnostunut. Tämä on raskas ammatti, jos ei yhtään kiinnosta. Pitää olla hirvittävän hyvin sisällä siinä niin kuin ja harrastaa. Ja on ne omat lajit, jotka auttaa. Sitten pitää laajentaa sitä, että ei oikeastaan kukaan pysty vain yhdellä lajilla niin kuin pelaamaan. Että niitä toimittajia on hyvin vähän. On toki jääkiekko- ja jalkapalloja, jotka tekee vain yhtä lajia. Mutta jos sä joudut johonkin Yleisradioon tai sähköiseen tekijään viestimeen tai sitten jonnekin sanomalehteen, niin sieltä täytyy muitakin lajeja niin kuin täytyy hallita. Hyvä suomen kieli ja kannattaa niin kuin lukea paljon kirjoja, että sieltä se lähtee, että se luovuus tulee sitä kautta, että sai itsestään niin kuin irti sen, minkä haluaa sanoa, ja sitä kautta se viestintä on myöskin ilmeikästä.